soittaa taas Valkyrioit. Joo. Soittaa aina. Kohtuuksessa. Missä ne räjähdivät?
pelata, eikö tunnu? Pom-pom. Toteuttaa tämmösen vilkkuvan. Kiva olla tämmönen rakettikeksijä. Hyvä vaan. Mitä Suomen iitä? No ei, valoksista tykkää kukaan, mutta niistä valoista tykkää. Ne on oikeesti kaukana. Tosi kaukana, ne on hirveen korkealla. Alasta on kaukana. Mitä? Parasta. Haska sen ruutin näin paljon. Pom. Se on vaan 10. Jos me katsotaan käyttää ruutia, niin... Voi, kyllä Level.